Näin syntyi Väinämöinen suuri laulaja, yksin niin kuin yö, yksin niin kuin päivä. Väinämöinen ilmestyi maailmaan valmiina iänaikaisena sankarina. Hänet synnytti Ilmatar, Kaveen luonnotar Korea. Muinoin aikojen alussa oli vain vettä ja ilmaa. Maailma ei ollut vielä muotoutunut. Ei ollut maata, ei kasveja, ei ihmisiä, vain Ilmatar ilman impi eleli yksinään ilman pitkillä pihoilla. Autiot olivat taivaan tantereet. Neito ikäpystyi ja alkoi oudoksua yksinäistä elämäänsä. Silloin Ilmatar ilman tyttö laskeutui alkumereen ja antoi tuulen tuuditella ja aallon ajella häntä meren lakkipäisillä laineilla. Ilmatar tuli raskaaksi meren tuulesta. Hän kantoi kovaa kohtua 7-9 vuotta, ui idät ja lännet, luoteet ja etelät. Yhä pysyi syntymätön veden emo sen vatsassa, tuskissaan hän itki kohtaloaan. Voi poloinen päiviäni, hän valitti. Olen joutunut iäksi aaltojen ajeltavaksi. Parempi minun olisi ollut elää ilman impenä, nyt kuin nyt veden emosena värjötellä täällä aalloissa. Oi ukko ylijumala, päästä piikapintehestä. Sotkasorea lintu lenteli etsimässä pesän sijaa, huomasi Ilmataren polven ja teki siihen pesänsä. Sitten se pyöräytti 7 munaa, 6 kultaista ja 1 rautamunan. Ja alkoi hautoa niitä, mikä polte, Ilmatar luuli polvensa palavan ja hipiänsä hiiltyvän. Hän liikautti polveaan ja silloin munat vierähtivät veteen, karskahtivat kappaleiksi ja sinkoituivat taivaalle. Syntyivät maa, taivas, aurinko, kuu ja tähdet ja pilvetkin. Aika jatkoi kulkuaan. Ilmatar vedenemonen uiskenteli vuosia meressä. Utuisilla laineilla tuli 10. kesä. Ilman impi nosti päätänsä merestä ja aloitti luomistyönsä käsillään. Hän muotoili niemet ja lahdenpoukamat. Kylkeään kääntäen hän loi sileät rannat ja rantahietikot. Jaloillaan hän polki kalastajille lohipajat ja kalahaudat, mutta nosteli hän karejakin merimiesten päänmenoksi. Vieläkään ei Väinämöinen ollut päässyt pois äitinsä kohdusta. Oli kulunut jo 30 vuotta ja Väinämöinen eli yhä pimeässä piilossaan. Niinpä hän alkoi loitsia ahtaassa asunnossaan. Päivyt hyvä otava, päästä mies pois oudoilta ovilta. Saata ihmisen lapsi kuuta katsomaan ja tähtiä tähyämään. Kun mitään ei tapahtunut, Väinämöinen lopulta tuskastui. Hän liikautti nimettömällä sormellaan linnan porttia, luikahutti vasemmalla varpaalla luista lukkoa ja kömpi itse polvillaan kynnyksen yli. Siitä hän suistui vereen ja virui aaltojen seassa 5-6 vuotta, kunnes ajautui niemelle nimettömälle. Niin oli vihdoin syntynyt Väinämöinen mahtimies, tietävä ianikuinen. Tuulet olivat Väinämöisen isänä, Ilmatar äitinä. Väinämöinen oli loitsija ja laulaja jo syntyessään. Väinämöinen nousi merestä puuttomalle saarelle. Oudoksuen hän liikkui mantereella kova maa jalkojensa alla. Väinämöinen eleli saaressa vuosia. Hänen harmikseen maa oli karua. Ei ollut puita, pensaita, ei ruohikkoa. Kuka nyt saataisiin maita kylvämään? Väinämöisen sai avukseen pikkaraisen Sampsa Pellervoisen ja
jo alkoi tapahtua. Ihmemies Sampsa Pellonpoika kylvi ahot, mäet ja kankaat vihreiksi täyteen kuusia, mäntyjä, koivuja, leppiä, tuomia, pihlajia, pajuja, katajia ja tammia. Puut kasvoivat vauhdilla, olipa yksi jättiläistammikin, jonka latva ulottui taivaaseen ja jonka oksat estivät pilviä juoksemasta, kun tammi peitti jo auringonpaisteen. Väinämöinen alkoi etsiä tammenkaatoja, mutta mistä sellainen löytyisi? Vihdoin merestä nousi peukalon pituinen mies, päässä vaskinen hattu, jalassa vaskisaappaat, kädessä vaskikintaat. Yhtäkkiä hän alkoi kasvaa ja pian miehen pää jo tavoitteli pilviä. Silmien välikin oli lähes 2 metriä. Kun jättiläinen iski kirveensä tammeen, se leimahti tulta ja kaatui raskaasti halki taivaan kanneen. Kerrottiin, että ikuisen onnen sai se, joka taittoi oksan tammesta. Nyt vasta puut, marjat, kukkaset alkoivat kasvaa. Lehti sai puuhun ruohomaahan ja linnut lehahtivat puiden oksille laulamaan. Väinämöinen kaatoi terävällä kirveellään ison kasken kokonaisen metsän puut. Yhden koivun hän jätti pystyyn. Miksi et kaatanut koivuakin? Kokko ihmetteli. Siinä voit sinäkin levätä matkallasi ja käki kukkua iloksemme. Hyvin teit, kokko karjahti kiitollisena, ja sitten kokko ilmanlintu palkitsi hyvän tekijänsä. Tulta iski ilmanlintu ja nousi niin nousi pohjoistuuli, joka poltti kaikki puut poroksi. Väinämöinen sai hyvän kaskimaan. Hän kylvi siihen ohran siementä ja lausui mahtisanat hyvän sadon saamiseksi. Hän kutsui ukko yli Jumalaa, taivaallista taattoa, hattaroiden hallitsijaa, vihomaan oraille lämpöistä sadetta. Mannun eukon maan emännän hän komensi maata vääntämään. Pane nyt turve tunkemaan ja maan väkevää vääntämään. Väinämöinen hihkaisi, ei maaväkeä puutu, kun vain luonnon tyttäret kasvulle luvan antavat, kun vielä pilvistä pirotti sadetta, kuin mettäpelloille ohras kasvoi, että tohisi, tähkät olivat kolmisolmuisia.